Istu vaan alas siihen. Jeppistä. Sulla on työttömäksi työhakijaksi vähän silleen hankala tilanne, kun ikää on alkanut kertymään. Ja sitten, onko sulla mitään sukunimeä? Tää lukee vaan yksi nimi. Niin, Jumala. Pelkkä Jumala. Pelkkä Jumala. Niin, no meillä eilähän oli täällä Frederik. Liittyykö se jotakin muuhun? Ei, tuli vaan mieleen. Niin. Ja sitten ammatin kohdalla sun lukee täällä luoja. Niin sä oot siis luovalla alalla. Ei kun luoja. Minkä luoja? Kaiken. Okei. Niin kuin mä sanoin, että tässä on tilanne on pikkusen hankala. Että sulla ei ole minkäännäköistä koulutusta ja hyvin vähän työhistoriaa. Tänne on itse asiassa merkattu vaan 1 7 päivän työputki. No jos ollaan ihan rehellisiä, niin sekin oli vaan 6 päivän, että 7. päivänä mä lepäsin. Oli pientä dagenefteriä siinä. No sitten. oli ollut aika raskas ja sen projekti jälkeen täällä on tosi pitkä aukko CV:ssä, että näähän näyttää työnantajan näkökulmasta aika hankalilta. Ei, mutta siihenkin on ihan tosi hyvä selitys. Mä sain siis pojan, mä olin isyysvapaalla. Sä olit isyysvapaalla yli 2000 vuotta. No siinä nyt vaan oli kaikenlaista. Okei, no mitäs tää sun poikas? Jatkoko hän sun syrjäytymiskierrettä? En minä ole syrjääntynyt. Hyvä Jumala, ei tarvi alkaa riehumaan. No. Siis mä puhun nyt ainoastaan potentiaalisen työnantajan näkökulmasta tässä, mutta sun poikas siis työllistyi. Joo, Jeesushan oli puuseppä. Ja sitten osa-aikainen taikuri, veden päällä kävelyä ja sen sellaista. Sanot, että oli puuseppä. Tuliko YT:t vai siirtykö hän tähän taikuriviihdebisnekseen? Ei, kun hänet siis ristiinnaulittiin. Niin just. Aivan. Mutta hei, sit täällä on tämmösiä rötöksiä. Kuulostaako tutulta? Egyptin vitsaukset. Siellä on sammakoita heitelty, heinäsirkkoja tullut, jonka näköinen karjaruttokin saatu aikaan. No ne nyt oli semmosia nuoren miehen villityksiä, että en oo sillä, tai et siellä nyt varmaan lukee sitten se vähän kosteempi kausikin. Niin vedenpaisumus. Niin, en oo siitä ylpeä, mutta tehty mikä tehty. Jumala, musta tuntuu, että sä oot vähän niinku tämmönen suurten linjojen mies. Joo. Niin miten olisi tällainen, mulla olisi rakennusalan projektipäällikkö? Ei mulla ole kyllä minkäänlaista käsitystä tuosta alasta. Täällä lukee, että sä oot rakentanut koko tämän maapallon. No joo, mutta sehän nyt oli vähän semmoista roiskimista. Suuri osa meni ihan reisille. Vaikka nyt nämä Suomen valaisuratkaisut, piti tulla semmonen himmenni, mutta tulikin säkkipimeetä. Okei, ne on kyllä huonot. No mitäs sitten, mulla on Joensuussa tällainen, olisi tarjolla smoothie myyjä hommeli. Ei missään nimessä. Jumala, jos sä kieltäydyt näistä kaikista, niin me joudun ottaa sun päivärahat pois. Ei, mutta kun tässä on kaikkea ihan hyvät selitykset. Kato, kun mä en oikein sovi tommoseen asiakaspalvelutyöhön. Okei. Siellä on varmaan, jossa lukee se lääkärin diagnoosikin. Aivan. Sori, sulla on todettu 3-suuntainen mielialahäiriö. Kyllä, isä, poika, pyhä henki. Just näin. Sitten lukee myöskin, että sä oot ottanut siis opintolainaa. Joo, mä innostuin hetkeksi aikaa tosi paljon tuosta vyöhyketerapiasta. Mutta ei siitäkään sitten mitään tullut. Okei, yksi semmonen kurssi, millä mä voisin sut kyllä lähettää, niin olisi ainakin, että kuinka teet toimivan ansioluettelon, että millä tää sun CV:s oikein painettu? Se on hakattu tuommoiseen lampaan nahkaan. Joo, me itse suositaan PDF-formaattia täällä. Ai. Ei tästäkään taida tulla nyt taas yhtään mitään. Jumala, musta tuntuu, että sun itseluottamus tämän työn hakemisen suhteen on aika nollissa. Onko mä oikeassa? Ehkä. No, monilla pitkäaikaistyöttömillä on tuo ihan sama ja ihan turhaan. Sä oot ahkera ja sä oot taitava. Sun pitää vaan Jumala uskoa ittees. Ymmärrätkö? Siitä se lähtee. Toista mun perässä. Minä osaan. Minä osaan. Minä pystyn. Minä pystyn. Minä olen arvokas. Minä olen arvokas. No niin, ja sit putkeen. Minä osaan, minä pystyn, minä olen arvokas. Minä osaan, minä pystyn, minä olen arvokas. Nostaa ylös. Minä osaan, minä pystyn, minä olen jatka arvokas. Jatka vaan, anna mennä. Minä osaan, minä pystyn, minä olen arvokas. Minä osaan, minä pystyn, minä olen arvokas. Minä osaan, minä pystyn, minä olen arvokas. Just näin! Hyvä! Onks parempi fiilis? On! Hyvä! Yes! Tiedätkö mitä? No! Hittolainen, musta tuntuu, että mä voisin palata mun vanhaan duuniin. Vanhaan duuniin? Mutta aluksi mä pyyhin pois kaiken tämän vanhan. Mä rakennan uuden maapallon tämän mädän tilalle. Pyyhin kaikki pois! Veden paisumus! Miksei 2? Musta surma! Kyllä, ruttokehi! Ja kolera! Kyllä, Herra Jumala! Kiitos sulle. Kiitos itsellesi, Jumala. Veden paisumus! Ja se on sillä lailla, että tällaisten päivien takia tätä työtä tehdään. Saadaanko mä vedenpaisumus?